Olisiko siinä? Siinä on varmaan hyvä kamera käy. Joo, oikein hyvää huomenta vaan. Ja tänään on kun taas uusi mies ja nyt olisi tarkoituksena tässä sitten tänään tämän aamutoimien jälkeen pakkaa kamat kasaan ja lähteä tuonne vähän pohjoiseen päin kalaan. Mulla on pieni aavistus, että siellä saattaa sitä rautua olla. Mä viime kerralla kävin siinä aika lähellä. Mut ukkonen yllätti ja tietysti jännäsi siinä sen niiden kelien suhteen ja päätin silloin viisaammaksi tulla pois sieltä. Painellaan sinne ja rauhallisesti, ei ole mikään kiire, kun iltaan mennessä pääsis perille. Että matkaa varmaan tulee vähän reilu 10 kilometriä. Nyt on kaikki kamat kasassa ja lähdetään tästä liikkeelle. Leiri jätettiin hyvä kondikseen ja sinne on sitten hyvä huomenna palata takas. Keli on oikein hyvä tähän hommaan. Aivan paras. Tee muuta sitten kuin töppöstä toiseen eteen vaan. Tuolla on noin tunturit tuolla noin, niin sinne pitäisi mennä. Kun luotiin suoraan sinne ja hyvä tulee. No totta tosiaan. 10 kilometriä linnuntietä pitkin. Ehkäpä jokin päivä JP muistaa, ettei hän ole lintu ja oppii suhteuttamaan kuljettavan matkan linnuntiestä jalkapatikkaan. Haave raudusta elää vahvana. Edessä olisi erittäin vaikeata maastoa kuljettavaksi. Kivikkoja, kosteikkoja, nousuja ja laskuja, tunturipusikkoja ja kaikkea siltä väliltä. Tämä yönylinen reissu oli JP:n sanojen mukaan sellainen reissu, joka olisi jo viime vuonna pitänyt käydä kokemassa. Mutta parempi myöhään kuin ei koskaan. Ja ties vaikka tällaisia pidempiä pistoja nähtäisiin jatkossakin. Kenties. Pikku murikka siinä. Jännää kulmaa jäänyt. No niin, tuo nyppylä näyttää siltä mihin mä haluan. Sinne kupeeseen, nyppylän kupeeseen, kun se taittuu tosta jännästi tonne alas, niin sinne pitäisi työntää. Sieltä menee semmonen sola läpi tuonne toiselle puolelle. Siinä on matkalla pari jotain lampeja siinä, niin katsotaan kalastetaanko siinä tänään vai paluumatkalla. Tässä on nyt tunnin verran tullut tässä eteenpäin ja ei mitään ongelmia toistaiseksi. Toivottavasti pysyy niin. Vähän on kallioista tässä näin, en oikein tiedä. Lähdenkö pomppimaan tästä kalliota yli ja ali ja sitten suoraan tonne solaan vai pitäisikö tuolta jostain kiertää, mutta kovin on samannäköistä sielläkin, että lähdetään tästä vaan tuonne ja ihmetellään sitten. Oi. Taas tämmönen pikku nyppylä edessä. Noniin. Sieltä se lähestyy. Raudun kiilto silmissä. Kavuten yhä korkeammalla. Tasainen puuskutus ja terve punaposkilla. Maisemat jaksoivat vain yllättää kerta toisensa jälkeen. Täällä pystyy näkemään hyvin jääkauden muovaamaa maastoa. Hienosti viistävät kivimuodostelmat tekivät vaikutuksen.
Minä löydän raudun vielä. Minä kapuan korkeammalle kuin muu. Maisemat alkaa olla aika kunnossa taas. Koko ajan mennään ylemmäs vaan. Aivan täydellinen päivä tähän hommaan. Ai vitsi, mä tykkään kyllä. Aika pitkä siivu tullut väännetty tuolta tänne näin. On vähän semmosia paikkoja nää nyt, missä mä kuljen, että eikö koska viimeksi täällä ihminen käynyt. Siinäpä se. Herkullisen näköinen. Syvää vettä näyttäisi olevan tuollakin. Ai vitsi, jos tossa ei kalaa on, niin kumma on. Pikkasen tekis mieli jäädä tähän kyllä. Kyllä me nyt kerrankin mennään suunnitelmien mukaisesti ja mennään sinne päämäärään asti. No niin, perillä ollaan. 2,5 tuntia se otti, mutta päästiinpähän tänne. Rautu. Selvitetään, onko täällä sitä vai ei. Mutta sillä lailla. Nyt ei muuta kuin etsitään joku hyvä leiripaikka ja äkkiseltään sitä kun riemastuu, niin unohtaa ihan käytännön asiat. Ja en mä tuohon voi jäädä. Mä tarvii juomavettä ja keitin vettä ja sen sellaista. Niin mä turha pitkä matka molempiin suuntiin kävellä vaan pelkästään veden takia. Siellähän on hauskan näköinen kivi. Joo. Pitäis vaan se tasainen paikka nyt löytää. Tuo ranta näyttää kyllä ihan kivikolta. Ei hyvä. No, palataan asiaan kun mä löydän sen paikan. Nyt alkaa olemaan mehu pois. Pakko saada vähän lepoa kohta. Siinä olisikin sitten ensiyö majoituspaikka. Vähän on tuulinen spotti, mutta ei ole ötökkää. Se on pääasia. Toivotaan, että se pysyy pystyssä. Mä siinä vähän muodon vuoksi laitoin kiviä noitten telttakeppien kohille ja on aika kevyitä kiviä, saa nähdä, onko niistä mitään muuta kuin esteettistä hyötyä. Nyt seuraavaksi pikkasen huoltotoimenpiteitä tässä näin ja sitten sen jälkeen rock and roll! Pitihän se tulla tänne telttaan koittaa sitten, että millaista täällä on pötköttää. Ainakin toistaiseksi toi tuuli puhaltaa sen verran kovin, että mä veikkaan, että jos se jatkaa samaa mallia tuossa yöllä, niin tää lähtee lentoon koko laite. Sitten tullaan tuolla Norjan puolella sen jälkeen. Ja happas valmistaa ois. Nyt lähdetään sitten koittaa heti tästä leirin vierestä tikkaamaan. Ja laitoin tollasen tumman puhuttelevan BT-loton kiinni. Aloitellaan sillä ja vaihdellaan sitten, jos se ruokahalu kerran kohilla. Tuu perässä mitään. No niin, nyt kävi joku vähän tökkäsimässä jo. Oli todella hento. Jotain siellä oli. Kuutta heittoa vaan. Ei mitään. Hiljasta on. Täytyy vähän suunnitella mitä tässä tekis. Joo, mikä mahtaa olla? Tiukassa on. Nyt on ainakin ötökkää pinnassa. Ja siitä lähti. Kyllä siellä jotain on. Eli pinnasta syö. Laitetaan toi uistinen. Se tuohon nappaa.
Nyt se ammutaan kovilla. Kiinni jo. Eikä se vaan harjus. Mikä tuo? En kyllä osaa sanoa mikä oli. Sen mä kyllä sössisin kyllä ihan itse. Lahjakasta. Erittäin lahjakasta. Pieni se silti oli. Hopea kylki. Täysin hopea kylki. Kuin elohopeeta melkein vois sanoa. No niin, samanlainen puikku seurasi sieltä. Kappas. Kyllä tällä näköjään pilkillä käydään ihan selkeästi. Korjataan pois. Mun mielestä tommonen yksi kaveri yli perässä. Ei se kyllä harjuskaan ole. Se on parhaat päivänsä nähnyt. Mikähän mahtaa nyt oikein olla? Kaikenlaista on tullut koetettua. Vaihtanut uistinta ja kalastanut pinnasta, kalastanut pohjasta, kalastanut välivedestä. Vetkutellut ja vatketellut uistinta miten sattuu siellä ja kyllä se taitaa olla aika kranttu kala se rautu, jos semmoista tässä tätäkössä nyt sit pitäisi olla, niin se kyllä nyt koettelee kyllä. Ei ole ihan samanlainen kala kuin harjus, että se on. Tää on nyt vähän vaikeasti saatavissa kyllä. Mielenkiintoinen juttu. Nythän ollaan merenpinnasta nähden niin 300 metriä korkeammalla merenpintaa ja rapiat päälle. Kyllä se mun mielestä pitäisi alkaa olemaan niin kuin riittävä korkeus jo, että rautua pitäisi olla. Että ei tätä sauta muu kuin jatkaa yrittämistä vaan. Ja onhan tuossa rantaviivaa heiteltäväksi kyllä ihan yli kylli. Näin se on nähtävä. Periksi ei anneta. Ainakaan ihan vielä. Jossain kohtaa se on ihan hyvä sitten tietysti aina myöntää se oma tappionsa, että nyt ei ollut kalamies kohilla, että ne saamamiehet on sitten niitä eri miehiä. Joo, tässä on nyt tullut heiteltyä aika lailla. Ei se oikein pure. On todella varovainen se kala. Säikky. Se on monesti nähnyt, mut se kala tuossa, niitä on muutamia puikkeleja tullut perässä ja näkee meikäläiseen, painelee saman tien karkuun. Että aralla tuulella kyllä se kala nyt. Kyllä tästä nyt sitten painella leiriin. Vähän lepäilee siinä. Ehkä mahdollisesti teen vähän ruokaa ja sitten vähän ilmasta koittaa uudestaan.
Tänään onkin sitten hyvinkin yksinkertaiset pöperit tässä kyseessä. Pistetään vähän nuudelia ja tonni kala. Ei sen kummallisempaa. Näillä pitäisi pärjätä. Pöperöt naamaan ja lähdetään koittaa, jos se kala nyt nappaisi kiinni. Kovaan yritys. Siitä se ei ainakaan jää kiinni nyt tällä kertaa. Täällä tää tuulinen keli jatkuu yhä edelleen ja aurinko mukavasti alkaa näkyä tuolta nyt sitten paistaa. Bongasin tuolta aika makea kive. Kattelin sitä pitkän matkan päästä, että nyt on kyllä lokit paskunut kiveä ihan täyteen kyllä paskaa, että erikoinen kivi, että täysin valkoinen, mutta sehän oli tommonen, mikäs kivi toi nyt oli? No pistää se tohon johonkin vähän tietoa siitä kivestä, mikä se on, mutta ei nyt tuu mieleen. On sen verran kahvilla tässä koko äijä, että ei muista. Mutta on aika tylikäs. Sitä olisi kyllä kova hommassa sillaksi vielä sitä rautua sieltä iltapalaksi. Rautu illallinen. Yksi semmonen tilattu. Kiitos. Oh yeah! Pöperit on navassa ja nyt on levätty riittävästi, että päästään iltakalaa. Kello on vähän yli 6 tässä jo ja se alkaa mulle riittää kyllä niinku iltakalastusajaksi, että tästä lähdetään nyt tätä lätäkköä kertaa tuohon toiseen suuntaan ja käydään nyt kattoo mitä tuollakin sitten on. Tuolla nuo rannikot tuolla noin. Viimeksi tuolla toiseen puolella niin hoidetaan nyt tämäkin puoli sitten. Tässä sitä taas mennään. Kalan perässä. Teltalla oli siinä se 1,5 tuntia heiteltyy kirjaimellisesti ihan tyhjä. Se on tuo toinen puoli tuota järveä niin huomattavasti matalampi ja siellä on aika paljon kiviä. Kaikki niin antanut kyllä tälle päivälle. Mitä mä katoin 24 000 askelta. Se on mun mielestä ihan hyvä suoritus kyllä tälle päivälle. Selkä huutaa hoosien. Hohoi. Kyllä on mies osalla on kyllä nyt aika väsynyt. On tullut kaikkensa kyllä se kalan eteen. Munat kattilaa joo. No kyllähän sieltä vähän actionia oli, että muutamia kaloja näin siellä. Ei mitään havaintoa mitä ne on, mutta jotain siellä oli ja yksi kävi koukussa pyörähtää siinä niin ja se tuli sössittyä ihan huolella itse sitten siinä ja meni vähän penkin alle tää päivä, mutta huomenna koitetaan uusin eväin tätä raudunmetsästystä. Lähdetään täältä takaspäin tää alue, niin mä ajattelin, että tää olisi ollut ihan makea paikka, mutta täällä on mun mielestä vähän liikaa rannat täys
ympäriinsä ihmisistä jälkiä. Se vähän ei se ole koskaan hyvä asia. Tää on varmasti joskus ollut tosi hyvä kalapaikka, mutta näin se vaan menee. Se on todennäköisesti ylikalastettu tyhjäksi tuo paikka. Ja tuo tupa, missä mä kävin pyörähtää tossa noin, niin yhtään antaa osviittaa siitä, että mikä on ollut meininki, niin siinähän se sitten on. Tai sitten vaan yksinkertaisesti, niin kun kalamiehellä on aina selitykset kaikkeen, niin voi ihan rehellisesti sanoa, että en ole vaan nyt oikea mies oikealla asialla, että en vaan saa sitä kalaa sieltä ylös, mutta huomenna yritetään uudestaan, lähdetään takaspäin tästä omaa basecampiin ja siinä olisi matkan varrella pari sellaista tosi herkullisen näköistä lätäkköä, niin käydään ne pommittaa sit läpi. Ja nyt mä ruven tässä iltajumppa hommiin ja ruven kattoo pikkasen vähän karttaa, että olisiko siinä huomiselle sitten mahdollisesti jotain muitakin kohteita tai eri reittiä ennen kaikkea takaspäin. Mutta katsotaan sitä sitten huomenissa ja en sitten koskaan tiedä mikä se kelikin on huomenna. Haluanko sitä vaan mahdollisimman nopeasti sitten pois esimerkiksi vesisateen alta pois vaan. Että sadetakki on tossa kyllä mukana, ettei se sille ole nyt tällä kertaa mikään ongelma. Että tässä on nyt pari märkää reissua tullut heitetty, kun on niin itsepäin ollut, että ei ole jaksanut kantaa tai ei halunnut kantaa sitä takkia mukana. Mutta hyvin tässä on pärjätty, ei mitään ongelmaa. Mutta näihin kuvien ja tunnelmiin, niin se on huomiseen. Moro! No niin, huomenta. Tulihan sitä nukuttua sitten loppupeleissä kuitenkin ihan hyvin täällä näin. Mä epäilin, että ei saa untaa ollenkaan, kun tuuli niin kovia, että teltta vähän läpätti tuossa menemään kovia. Piti semmoista aika kovaa veteliä, mutta korvatulpat löytyy. Kyllä sitä sai sitten nukuttua ihan hyvin. Melkeinpä voisin sanoa, että tässä nukkuu paremmin kuin siellä basecampissa oikeastaan. Ehkä vähän tasaisempi tää alusta tässä näin, niin sitäkin saa nukuttua hyvin. Yöllä ripsatti vähän vettä. Siinä on vähän kustein näköistä. Sieltä on tullut vähän vettä sisään. Se on kondensa on päästänyt läpi se jotenkin tosta. On ollut telttakankaat yhdessä toisissaan, niin on päästänyt sit vettä sieltä sisällä. Onneksi ei sen enempää tullut vettä sieltä sitten. Kuitenkin tossa noin. Jos muutama tunnin sataa vettä, niin kyllä sehän ihan hyvä määrä tuli sieltä sitten. No niin, se onkin aika monen sumunen aamu täällä tänään. Ja tää tuleekin vaikeuttaa sitten meikäläisen suunnistamista takas huomattavasti. Ihan on paksu sumu, ei kyllä yhtään näe. Siellä pitäisi olla aika suhteellisen iso tunturi, mutta ei hirveän hyvin näy. No niin, aamupalaksi vedetään ihan tämmönen simppeli aamupala. Tässä on mulla purkillinen papusalsa. Lämmitetään se vaan ja odotellaan sillä aikaa, että toi sumu tosta vähän hälvenisi. Joo. Ei oo hääpöiset eväät tällä reissulla mukana, mutta leiriin kun päästään, niin tehdään vähän jotain parempaa ruokaa sitten. Niin. Joo. Hyvä tulee.
Muutama hapakorppu sinne joukkoon. Eksoottista. No niin, nyt lähdetään matkaan. Aamupalat on syöty ja leiri siistetty tästä näin. Ja lähdetään sitten suunnistamaan ton sumupilven läpi. Pisti suoraan sadettakin päälle. Täällä tulee kuitenkin tämmöstä jäätävän kylmää vesimössöä tuolta noin aina silloin tälle sumua siis toisena. Katsotaan, siinä on ne pari lätäkköä. Mä yritän sihtaa sinne takas ja kalastellaan siellä sitten. Hyvinhän tällä näkee. Tulee nyt sitten nähtyä tällainenkin suunnistusoperaatio sitten. Tuntuu siltä, että jalat jäi sinne sänkyyn vielä nukkumaan. Ei ole vähän niinku päässyt sisään vielä tähän touhuun noin jalat. Saa nähdä montako kilometriä pitää kävellä tässä näet. Ne alkaa pikkuhiljaa heräile. Ei sen puolelle kyllä. Jos taas mun jäänyt itsekin sinne vielä vähän pötköttää. Olisi tehnyt ihan hyvää. No niin, siinä on Harrijärvi. Se on aika iso järvi. Ei kalastella kyllä siinä. Tuolla sumullomassa niin näyttäisi olevan mun kohteet, niin mennään sinne. Ovat aika ärhäkällä tuulella tällä hetkellä. Perhana. Tiedätkö, tällä reissulla on aikaisemmin ollut näin paljon ötökkää kuin just nyt. Tuntuu, että sitä on niinku... Sitä riittää. No niin, aletaan lähestyä kohta puoli paikkaa, missä mä ajattelin, että vois rupea kalastaa. Vihdoin. Jalatkin tuli mukaan tähän kuvioihin, niin alkaa pikkuhiljaa maistua tää homma tässä näin. Ihan hyvälle. Siinä se nyt ois. Tuosta mennään ja tikataan muutamia heittoja pitkin rantaa. Ja ei sen kummallisemmin jäädä tähän näin tryhardaamaan sitä. Mutta kalastetaan joka tapauksessa. Ei sitä koskaan tiedä. Se voi olla 1 heitto tai 10 heittoa. Tai sitten 1 000 000 heittoa. Näistä ei koskaan tiedä. Pakko yrittää silti. Nyt on 100 varma visuaalinen havainto raudusta. Kyllä, nyt löytyi semmonen ihan hyvä kokoinen pötkö seurassa. Pistetään lisää heittoa sillä vaan, toivottavasti se ei säikähtänyt ihan liikaa. Kävin nyppäseen jo pikkasen, mutta... Koitetaan vähän kovemmin, vaan kyllä se sieltä. Eikä sillä on kavereita.
Uutta matoa kokkuun vaan. Edelleen pieni taimen. Nyt vois melkein sanoa, että on vähän karvas pettymys. Ai voi. Mikä tää on nähty? Ei, kyllä me jatketaan tästä vielä eteenpäin. Pommitetaan yhä edelleen. Mä olen ihan satavarma, että mä sen yhden raudun siellä kyllä näin. Sitä on kyllä väkisinkin tässä. Niin ihan satavarma siitä. Kyllä tämä nyt valitettavasti oli tässä. Nyt on yritetty ja näin kävi taas tällä kertaa, että ei tullut rautua, mutta onhan tässä aikaa vielä yllin kyllin. Toista viikkoa aikaa tässä näin tikkailla. Tällä reissulla se nyt ei ainakaan tullut, tällä yön yllisellä reissulla. Näin on närhemunat. Joo, tää alkaa tää sumu taas täällä lisääntymään sankkineen ja musta nyt tuntuu siltä, että me pistän vaan hännän koipien väliä painelee tästä leiriä takaisin nuolemaan näitä haavoja, mitä tuli tällä reissulla. Päätin tuossa nyt vähän tehdä semmosen ratkaisun, ettei mene samaa reittiä pitkin takas. Lähdin tänne tunturin päälle. Täällä usvaa tuntuu olevan. Matkan varrella pitäisi olla yksi sellainen lätäkkö, minkä mä käyn tikkaamassa vielä läpi. Ei jää sitten mitään hampaakoloa. Ainakaan siinä osia. Pakko käydä selvittää se. Olisiko mahdollista sieltä saada kalaa, mutta... Joo, en tiedä, onko tää nyt fiksu juttu, mutta... Onhan mulla on tossa kännykässä karttasovellus. Jota voi käyttää ja sen mukaan sitten kepsin mukaan suunnistaa, että jos se ei tiedä päin näin, mutta siinä kohtaa kun se menee niin sankaksi sumu, niin kyllä mä pistän perseen penkkiin ja odottelen. Kello on nyt 12 päivällä, ei niinku voisi ihan hyvin olla se kello 9 aamulla, mitä tuli herättyä. No mutta palataan sitten asiaan, kun pääsee sinne järvelle. Tuo äskenenhän oli joku 330 metriä merenpinnasta ja nyt tää tuleva on joku 350 metriä jo merenpinnasta. Vähän korkeammalla mennään kyllä. Niin, siellä se usvan joukossa on. Käydäänhän kattoo, onko se minkälainen. Ainakin tuolla näyttää olevan aika matalan näköistä. Siellä on edessä porotokka. Ei kyllä kameralla tuu näkyy, ei sitten millä siihen pysähtyvät. Hei! Alkaa vihdoin sumu hälvenemään. Pystyy näkemään taas vähän pidemmälle. Siellä on mun mielestä Laavuvaara. Kohti sitä vaan. Huhhuh.
Ottaa kyllä kunnon päälle. Tää pitäisi näiden tuntureiden yli meneminen lyhentää mun matkaa ainakin muutama kilometri, mutta tässä on tää nousu ja lasku, mutta joka tapauksessa maasto on haasteellista. Sitä toista reittiäkin pitkin, että täällä nyt tarvitsee vähemmän kosteikkoa, suota tai tuommoista noin rämpiä sitten läpi tai kiertää sitä. Joo. Tulepahan nähtyä sitten vähän toistakin reittiä, niin se pitää silleen mielen virkeänä. Tulikin sieltä aika hyvin tuolta tunturilta alas vähän niin kuin oma suuntavaiston kanssa. Muutama kerran joutui katsoa tuossa kännykästä vähän retkikarttaa, mutta oikein hyvä. Oikein tyytyväinen. Se taivaallinen näky. Siellä se leiri on. Nyt voi sanoa kyllä, että tämä oli ehkä kaikkein rankin reissu, mitä mä oon ikinä yksinään tehnyt. Oi, menee oikein kylmät väreet kropassa. Vielä olisi ollut vähän paukkuja. Jos olisi pitänyt vaikka muutaman tauon tuossa reissuaikana, niin olisi varmasti jaksanut huomattavasti paremmin kävellä eteenpäin, mutta nyt mentiin ihan yhdellä tauolla. Nappasin sieltä vähän hyttysmyrkkyä, tuommoista savuhärdeliä esille. Alkoi olla sitä ötökkää niin paljon, että oli pakko jotain tehdä asialle. Pakko menee silmiä kaikkialle. Yes, täällä ollaan. Tuossa pääsi aika kovin kastuu vähän vaatetus ja telttakin on eiliseltä vähän märkä, niin se on hyvä kuivattaa, niin pääsee homehtuu sitten. Joo, tää on ehkä pahin tökköpäivä nyt tällä reissulla. On kyllä hyvin räkkäydessä. Ja onko olisi moottoritie korvan vieressä. Pikku lepoja, nesteytystä ja safkaa ja vaatteiden kuivatusta ja sen sellaista. Jatketaan sitten. No niin, morjesta ja iltaa vaan sitten täältä Basecampin pohjilta, eli saunasta. Tässä ollaan nyt sitten sauna pistetty päälle ja ideanahan olisi nyt semmonen, että saunaa, pikkasen lihasuotoa ja ruokaa, ennen kaikkea ruokaa. Katsotaan. Tässä näin se on nyt 2 yötä toi harjus tuossa ollut järvijääkaapissa ja yhä edelleen on ihan priima kunnossa. Ja sen on suomustanut ja pistänyt suolaa ja pippuria ja se pääsee sinne pötköttää. Ja sitten on tämmönen ihan pienehkö pastasekoitus, missä on sipulia ja paprikaa ja sitten on pikkasen sitä tomaattirikotta, kastiketta ja sitten on valkokastike tuohon päälle laitettu. Ajattelin, että vetää tommosen ihan kunnon panostuksen. Tossa on varmaan jollekin 2-3 ihmiselle pastaa ja 2 ihmistä söisi tosta kalastakin ihan hyvin. Ajattelin meinaa tänään niin kirjaimellisesti räjäyttää pankin ja syödä, juoda ja saunoa oikein hyvin ja nauttia vaan tästä elämästä, mitä erämaa tarjoaa täällä. Tuo viime päivän vaellushomma, niin se kieltämättä otti vähän koville tossa noin. Polvi naksuu silleen vähän omituista ääntä, että yrittää jotain morse-koodia vääntää mulle, että sos, nyt lepopäivää. Ja mä sitten ajattelin, että no selvä, sait ylipuhuttua, että vedetään tuohon kunnosetti ruokaa ja rento meininki päälle. Ja mikäs siinä, tossa kun vahteli sen vaelluksen jälkeen vaatteitakin, niin ne oli ihan hiestämärät ja näin poispäin, niin tekee tuo saunominenkin tälle miehelle ihan hyvää sitten, että tämmönen tiedossa ja
huomisesta en oikein osaa sanoa, että tossa on vähän karttoja katsellut jo ja uusia kalareissuja on suunniteltu kovaa vauhtia tässä, että täytyy katsoa vähän näitä kelien kanssa, että mitä tulee tapahtumaan, että tuossa paluumatkalla sieltä vaellukselta niin otin vähän säätiedotuksia ja nyt näyttää siltä, että niinku on aika epävakaata nämä kelit, mitä tää tulee, mutta mä en anna sen pilata tätä reissua missään nimessä, että kyllä me kalareissua väännetään tää näin menemään kyllä sitten eteenpäin, että katsotaan onko se huomenna vai ylihuomenna vai koska se tapahtuu, että mennään nyt sitten fiiliksen mukaan eteenpäin. Että semmoista. Viime kerralla mä pistin silleen, että uuni oli tässä päällä ja näin poispäin ja sitten kivet tulee vasta jälkikäteen siihen päälle, mutta mä ajattelin, että nyt lyödään 2 kärpästä yhdellä iskulla ja pistetään uuni tonne päälle ja valmistetaan siihen ruokaa samalla kun lämmitetään sauna. Et sitä vartenhan se keittotaso on mukaan otettu. Et sitä saa kyllä käyttää ihan tarpeen mukaan, niin nyt menee vähän vähemmän polttopuuta sitten. Sehän tuli oikein nätti ilta tähän vielä. Aurinko paistaa ja sauna on lämmin. Ai, pääsee syömään vielä vatsan täyteen ja sitten se vatsan viereen nukkumaan. Oi pojat. Olisiko yhtään paremmin asiat olla kelpaa? Matkamme jatkuu seuraavassa jaksossa. Vittu, nyt nappas. Tulee hauki perässä. Tää vaan ottaa mun peräpyrstön kiinni. Nätti päivä ja kaikkea mies valittaa kun mikäkin. Neit! Nyt oli hyvä heitto. Ei mulla varmaan kaikki ihan kotona täällä yksinä rämmin menemään. Nyt on kyllä paha yske. Veikkaan, että tohtori määrää nyt kyllä pikkasen rommia tohon yskeen. Tuo ei kyllä tähän pärähtiin. Tuntuu, että lähtee taju ihan just. Nyt on niinku loppu.